sä puhuit mulle semmoisella klangilla, että mä tajusin, että tämä ei olekaan niin kuin maksimaalista tuottoa hakeva tämmöinen pankkirihenkinen ulosmittaaja, isänmaanparturi. Toden totta, mulle tuli semmoinen olo, että sua kiinnostaa enemmän se niin kuin pitkän aikavälin kaikille ulottuva hyöty metsästä kuin se omistajan tämän vuoden korko tai osinko siitä, minkä saa, jos hakkaa puita ihan pääjäässä. Ei enää nähdä sitä pitkän aikavälin arvonluontia, vaan ollaan siinä, että mistä mä saan tässä kvartaalissa ne tuotot. Maksimoidaan. Juuri näin. Siis, ja sen ei tuot, vaan sen kassavirran, että mä saan mahdollisimman paljon nyt ulos mitattua juuri nyt tänä päivänä. Kun pitäisi katsoa, että mitä mä saan mahdollisimman paljon luotua arvoa vuosikymmenten aikana. Te olette oppinut siellä Aarissa kombinoimaan, siis luomaan sen kultaisen kompromissin, jossa löytyy semmoinen alue, että molemmat arvopäämäärät, sekä se tulotarve, että sitten tämä ylisukupolvinen, mistä me olemme kaikki riippuvaisia, siis koko elämän ehto, että meillä on niitä metsiä, niin ne molemmat tulee ikään kuin vastuullisesti kohdatuksi ja hoidetuksi.